Moikka ja tervetuloa katsomaan Lunatumin lankojen ensimmäistä jaksoa. Minä olen Katja ja Ravellystä minut löytää nimimerkillä Lunatum8 ja Instagramista nimimerkillä Lunatum. Aloin tätä videoa tekemään, kun villapesuohjelmassa joko viime vuoden loppupuolella tai tämän vuoden alussa kannustettiin, että kaikki, joilla yhtään haluttaa, kannattaisi kokeilla, niin nyt on tekemässä elämäni ensimmäistä videoa. Tavoitteena tehdä lyhyitä jaksoja, missä kerron mitä mä oon neulonut, tai niin kuin täällä päin sanotaan kutonut, mitä on puikoilla ja minkälaisia lankoja on tullut taloon. Tällä viikolla täällä on hiihtolomat, niin itse asiassa nyt on aika monta valmistunutta projektia mulla. Eli lähdetäänpä saman tien asiaan. Mä oon jo aikaa sitten saanut ohjeen ja ostanut langat Anna Johannan tekemään haikuun. Ja nyt mä sain sen viimeinkin tehtyä. Eli mulla löytyy haiku ja oho, tää olikin aika iso. Lankana on Tukovuun fingeringiä väreissä runo ja taate. Ja lankaa tähän meni 191 grammaa. Ja todennäköisesti tää lähtee jollekin mun kaverille. Tää on eka kerta kun tein Tukovuun fingeringistä mitään ja minun atooppiselle iholle tämä ainakin on semmonen, että ihoa vasten ei tee mieli laittaa, sen verran tää pistelee. Seuraava valmistunut, johon itse asiassa tänään tein päättelyt, eilen kastelin. En pingottanut, mutta levitin kuivumaan tuohon. On Steven Westin Vertices Unite. Eli tänään neulon podcasti pitää tästä kaljaa, niin päätin siihen osallistua. Lankoina mulla on kässäkerho pompomia, eli sieltä tilasin tätä varten tehyn lankapaketin. Ja lankoina on Donegal tweedia ja merino singleä. Ja tää on sen verran iso, että tää on aika haasteellista näyttää, mutta lähdetään reunasta liikkeelle. Katsotaan sitten miten päin tää tulee täältä. Joo. Ja tää on siis se sama huivi, mistä on siinä alussa kuva. Tänään otettu melkoinen lumimyräkkä tänään. Silloin kun mä tein tätä, niin mä ajattelin, että tuleepa tästä pieni. Olin nähnyt, että kaikki oli kertonut, että tää on valtavan kokoinen. Ja tää vaikutti tosi pieneltä, mutta sitten kun kostutin tämän, niin melkoisesti tähänkin tuli pituutta ja kokoa. Oikeastaan täytyy sanoa, että tuo haiku on ensimmäinen huivi, mistä tuli sen kokoinen niin kuin niistä pitäisi tulla. Että ilmeisesti mulla on sen verran tiukka käsiala, että aina näistä huiveista tulee tosi pieniä verrattuna siihen, mitä muilla on tullut. Tähän, katsotaan, luntataan paljon mulla tähän kululankaa. Hetkinen vain, eli tähän meni nyt yhteensä 265 grammaa lankaa. Ja saa nähdä, muksu vähän niinku ihastui tähän huiviin ja ajattelin, että jos se saisi tämän semmoiseksi, mitä pitää sitten kun pelailee pleikalla tai muulla, niin harteilla, ettei tule kylmä. Ensin nämä värit näytti siltä, että ei tule yhtään minun näköinen eikä minun värinen. Mutta nyt sitten oikeastaan kun tää on valmis ja laittaa kaulaan, niin tykkään kyllä itekin. Ja kokoahan tällä on sen verran, että voi ihan hyvin laittaa vaikka toppatakinkin päälle. Sitten kolmas tällä viikolla valmistunut on Pirjo Iivosen suunnittelemat harmoniasukat Sukka Finlandiasta. No itse asiassa nämä ei ole ihan täysin valmiit, koska ei ole päätelty. Mutta muuten nämä oli puikoilla mulla tosi kauan, kun kaikki huivit meni eteen ja muuta. Eikä ole sukkablokkia nyt tällä hetkellä tässä. Se on tuolla kaapissa. Mutta harmonia
Siinä on jalkaterää ja näkee aivan ihana kuvioitus. Lankana on lanitiumia. Itse asiassa tämän värin nimeä en tiedä. Tämä muistaakseni tuli semmoisesta lankaklubipaketista. Voin olla väärässäkin. Meinasin ensin tehdä itselleni. Mä tykkään itse tästä Basic Sockin tuntumasta, mutta sitten tein tätä yhdellä työmatkalla ja yksi työkaveri ihastui kovasti, niin teinkin sitten vähän pienemmät ja kun seuraavan kerran nähdään niin ilahdutaan sitten sitä työkaveria näillä sukilla. Tällä viikolla ei itse asiassa ole muuta valmistunut, mutta eilen otin puikoille Minna Sorvalan eli Frostbites vlogin pitäjän suunnittelemat leymukset. En tiedä miten ne sanotaan. Itse on sanonut kyllä leimukseksi, mutta leymus ehkä sit sanottais. Lankana Louhittaren luolan Väinämöinen, joka itse asiassa on minun lempparisukkalanka. Ja värissä vilja. Näiden neulomista mä olin suunnitellut varmaan viime kesästä asti, jolloin tuohon Frostbites kanavaan tutustuin. Langatkin oli jo viime kesänä ostanut, mutta en ollut saanut aloitettua. Nyt sitten Nonnu neuloja pitää tai tekee tai järjestää Kalin, missä tässä kuussa on nämä leumussukat neulottavana. Itse en siihen sukkalaatikkohaasteeseen osallistu, joten ihan investoin tähän ohjeeseen, mutta päätin aloittaa muiden kanssa neuloon. Mukavampi tehdä kuin joku muukin neuloo. Näytetään vähän lähempää. Eli tämmöstä tulossa. Tykkään kovasti. Ja niin kuin huomaatte, neulon luuppaamalla. Ihan ekat sukat, mitkä luuppasin, oli semmoista kirjoneulesukat ja silloin ajattelin, että en enää ikinä luuppaa mitään. Mut sitten päätin kuitenkin vielä uudestaan kokeilla ja nyt oikeastaan viimeisen, sanottaisiko vuoden aikana, niin en ole enää oikein muuten sukkia tehnytkään kuin luuppaamalla. Se on niin helppo, ei tarvitse miettiä, että montakohan kierrosta tein ennen kuin aloitin kantapään tai montakohan kerrosta on tehnyt ennen kuin aloitin kärkikavennukset, vaan tässä ne tulee molemmat yhtä aikaa. Tosi helppoa, suosittelen kaikille. Ja puikkoinahan on Chayagon pyöröt. Ja oikeastaan sen jälkeen kun tähän puikkomerkkiin tutustuin, niin en ole muunlaisia ostanutkaan. Kaapista löytyy jo aika monet, mutta toki mä vielä muullakin kudon. Mutta aina jos on vapaana oikein kokoiset Chayagot, niin ne otetaan ilman muuta, koska näissä ei mene kaapelit kierteelle tai solmulle niin kuin monissa muissa. No sit voisin näyttää vielä tämmösen minun yhden ikuisuusprojektin, eli Coziest Memories tilkkutäkin. Ja mä itse asiassa viime vuonna aloitin tämän. Ja silloin aloitettaessa mä päätin, että aina kun saan jonkun projektin valmiiksi fingering vahvuisesta langasta, niin teen siitä ruudun. Ja sitten kattelin vähän Ravelrystä projekteja, mitä oli tehty, niin päätin, että laitankin joka toisen tonne keskiosaan harmaalla. Ja tosiaan en oo ajatellut, että tätä varten ostaisin lankoja tai aloittaisin lankoja, tai että tällä olisi mikään kiire valmistua, vaan teen nimenomaan niin kuin äsken suunnittelinkin, tai äsken sanoinkin. Tällä välillä on kyllä osallistuin viime vuonna, olikohan se lankalaatikon vai kahelien, siellä oli se joulukalenteri, missä lankoja lähetettiin ja siitä kun tuli niitä minejä, niin niistä on tehnyt myöskin neliöitä. Eli tällaiset löytyy. Itse asiassa mistähän kohti löytyy
täältä löytyy muun muassa noista äsken näytetyistä harmoniasukista tehty neliö. Ja edellinen taas on sitten siitä, katsotaan langanpäät, Vertices Unitedista. Siitä en ole vielä kaikista väreistä tehnyt neliöjä, mutta ne on tuossa mulla oottelemassa. Itse asiassa tänään kun tein tämän neliön, olin sen tehnyt jo valmiiksi, kun huomasin, että olin tehnyt sen väärinpäin. Eli silleen, että tämä oikea puoli oli nurjalla puolella ja nurja oikealla. Ja ei se sitä auttanut muuta purkaa ja tehdä uusiksi. Mutta jatkossa kyllä muistan katsoa, että niin ei pääse käymään. No sit mulla löytyy pari lankaa, mitä tuli tässä lähiviikkoina. Elikkä Lanitiumin sukkaklubiin tai lankaklubiin osallistun tai tilasin sen. Ja nyt tuli tämän kuun langat, jotka on aivan ihania. Tilasin pohjassa Basic Sock, eli tässä on 75% Superwash villaa ja 25 nailonia. Ja katsotaan saanko näkyyn tätä väriä. Eli tässä on värinä Air Pirates, eli Air Pirates. Ei se taida näkyä siitä. Aivan ihana. Ja yleensä en ole kauheasti tykännyt näihin klubeihin osallistua tai tilata niin sanotusti sikaa säkissä tai sukkaa säkissä, lankaa säkissä. Mutta Lanitiumilla on niin ihanat värit, että tähän uskalsin osallistua. Eli sen tuli 2 lankaa. Tämmönen, missä on useita värejä ja sitten toinen aivan ihanan värinen. Katsotaan miten nämä toistuu tää väri. Tää on aivan ihana. Saa nähdä kelle tästä tulee neulottua, mutta tuleeko itselle vai jollekin muulle. Eli sama pohja, Basic Sock ja värinä on Porco Rosso. Ja aivan ihana tämmönen violetti kautta luumu kautta vastaava. Siinä oikeastaan minun saapuneet langat. Ja viime vuonna, kun mä yli 10 vuoden tauon jälkeen innostuin taas kutomaan, niin mulla vähän lähti käsistä tuo langan ostaminen. Eli sitä lankaa tuli ja tuli ja tuli ja perhekin oli jo vähän kauhuissaan, kuinka paljon sitä tulee. Ja myös itsekin täytyy sanoa, että oli vähän kauhuissaan, kuinka paljon sitä tulee. Tänä vuonna otin tavoitteeksi, että käytän enemmän lankaa kuin mitä meille tulee. Ja sitä varten tein tämmöisen visuaalisen kaavion, missä näkyy, mitä niinku lankoja meille on, tai mulle on tullut ja mitä on lähtenyt. Mä voisin aina välissä tätä vilautella teille. Eli tässä on silleen, että yksi ruutu on 100 metriä käytetty. Tällä hetkellä 3720 metriä tälle vuodelle ja saapunut 2965. Eli hyvältä näyttää. Ja sama sitten grammoina. Eli käytetty oli 1053 grammaa ja saapunut 800 grammaa. Toistaiseksi näyttää hyvältä siis. Oikeastaan mulla ei muuta asiaa tällä kertaa. Toivotaan, että innostun vielä jatkossakin tekemään tämmöisiä lyhyitä videoita. Ja toivottavasti tykkäsit ja jaksoit katsoa loppuun ja ainakin omaksi iloksi näitä ajattelin kuitenkin tehdä. Ei muuta kuin mukavaa tulevaa viikkoa ja toivottavasti nähdään. Moi moi!